Hei suomen kielen opiskelijat! Tässä videossa opit tärkeitä sanoja ja lauseita sairastamisesta. Sanoja on todella paljon. Löydät videon kuvauksesta aikaleimat, jotta voit tarvittaessa valita, mitä haluat opiskella. Voit myös helposti palata myöhemmin tähän videoon kertaamaan sanoja. Jos haluat harjoitella ääntämistä, niin paina paussia lauseiden jälkeen ja lue ne ääneen. Lopussa on pieni testi. Aloitetaan. Kun olet kipeänä. Oireilla. Oireilla. Oire. Oire. Hän sai oireita heti, kun oli syönyt jäätelön. Hän sai oireita heti, kun oli syönyt jäätelön. Hän alkoi oireilla heti, kun oli syönyt jäätelön. Hän alkoi oireilla heti, kun oli syönyt jäätelön. Lääkäri suositteli lepoa siihen saakka, kunnes oireet hellittävät. Lääkäri suositteli lepoa siihen saakka, kunnes oireet hellittävät. Sairastua. Sairastua. Sairaus. Sairaus. Kollegani sairastui viime viikolla eikä ole vieläkään palannut töihin. Kollegani sairastui viime viikolla eikä ole vieläkään palannut töihin. Milloin tarkalleen sairaus alkoi? Milloin tarkalleen sairaus alkoi? Kuinka pitkän sairausloman hän tarvitsee? Kuinka pitkän sairausloman hän tarvitsee? Huimata. Huimata. Huimaus. Huimaus. Huimaus voi olla merkki liian matalasta verenpaineesta. Huimaus voi olla merkki liian matalasta verenpaineesta. Häntä on viime aikoina huimannut päivittäin. Häntä on viime aikoina huimannut päivittäin. Olla kuumetta. Olla kuumetta. Kuume. Kuume. Kuumeilla. Kuumeilla. Päätä särkee ja viluttaa. Mulla taitaa olla kuumetta. Päätä särkee ja viluttaa. Mulla taitaa olla kuumetta. Joko mittasit kuumeen? Kuinka paljon sulla on kuumetta? Joko mittasit kuumeen? Kuinka paljon sulla on kuumetta? Hänellä on korkea kuume. Hänellä on korkea kuume. Kuume nousi 39 asteeseen. Kuume nousi 39 asteeseen. Naapurini on kuumeillut jo 3 päivää. Naapurini on kuumeillut jo 3 päivää. Aivastaa. Aivastaa. Aivastus. Aivastus. Hän kaivoi nenäliinan käsilaukustaan ja aivasti. Hän kaivoi nenäliinan käsilaukustaan ja aivasti. Ei ole terveellistä tukahduttaa aivastusta.
Ei ole terveellistä tukahduttaa aivastusta. Yskiä, yskiä, yskä, yskä. Hän yski niin paljon, että vatsaan alkoi sattua. Hän yski niin paljon, että vatsaan alkoi sattua. Meidän koko perhe sai kovan yskän. Meidän koko perhe sai kovan yskän. Niistää, niistää. Flunssa oli tosi sitkeä. Hänen piti niistää ihan koko ajan. Flunssa oli tosi sitkeä. Hänen piti niistää ihan koko ajan. Kurkku kipeä. Mun kurkku on tosi kipeä. Mun kurkku on tosi kipeä. En voi pitää esitelmää, koska kurkku on niin kipeä. En voi pitää esitelmää, koska kurkku on niin kipeä. Pääkipu, pääkipu, hedari, hedari, jysäri, jysäri. Hänellä oli kova pääkipu. Hänellä oli kova päänsärky. Hänellä oli kova pääkipu. Hänellä oli kova pääkipu. Hänellä oli kova päänsärky. Hänellä oli kova päänsärky. Ai ai, päätä särkee. Ai ai, päätä särkee. Ihan hirveä hedari. Ihan hirveä hedari. Ihan hirveä jysäri. Ihan hirveä jysäri. Selkäkipu. Selkäkipu. Hän on kärsinyt kovasta selkäkivusta jo viikkoja. Hän on kärsinyt kovasta selkäkivusta jo viikkoja. Selkää särkee. Selkää särkee. Selkä on kipeä. Selkä on kipeä. Selkään sattuu. Selkään sattuu. Katsotaan sitten sanoja erilaisille kivuille. Pääkipu, päänsärky. Selkäkipu, selkäsärky. Hammaskipu, hammassärky. Korvakipu, korvasärky. Vatsakipu, vatsasärky. Kurkkukipu. Ja sitten katsotaan, miten kipua voi ilmaista. Polvi on kipeä. Polvi on kipeä. Polveen tekee kipeää. Polveen tekee kipeää. Polveen ottaa kipeää. Polveen ottaa kipeää. Polvea särkee. Polvea särkee. Polveen sattuu. Polveen sattuu. Polveen koskee. Polveen koskee. Katsotaan sitten lisää sanoja, joilla voi ilmaista kipua. Jomottaa. Jomottaa. Polvea jomottaa. Polvea jomottaa. Jomotus. Jomotus. Kolottaa. Kolottaa. Polvea kolottaa. Polvea kolottaa. Kolotus.
kolotus. Vihloa, vihloa. Hammasta vihloi, kun söin kylmää jäätelöä. Hammasta vihloi, kun söin kylmää jäätelöä. Vihlonta, vihlonta. Tykyttää, tykyttää. Päässä tykytti viiltävä kipu. Päässä tykytti viiltävä kipu. Tykytys, tykytys. Kirvellä, kirvellä. Haava kirvelee, haava kirvelee. Haavaa kirvelee, haavaa kirvelee. Kirvely, kirvely. Pistää, pistää. Vatsassa alkoi pistää juoksulenkillä. Vatsassa alkoi pistää juoksulenkillä. Vatsaa alkoi pistää juoksulenkillä. Vatsaa alkoi pistää juoksulenkillä. Pisto, pisto. Pakottaa, pakottaa. Ai ai, hammasta pakottaa. Ai ai, hammasta pakottaa. Näillä sanoilla voi kuvailla erilaisia kiputiloja. Katsotaan sitten sairauksia. Ensin tavallisia sairauksia. Flunssa, flunssa. Hänellä on flunssa ja siksi hän joutui perumaan tapaamisen. Hänellä on flunssa ja siksi hän joutui perumaan tapaamiseen. Hänellä on flunssa ja siksi hän joutui perumaan tapaamiseen. Influenssa, influenssa. Influenssassa kuume voi olla korkea ja olo todella heikko. Influenssassa kuume voi olla korkea ja olo todella heikko. Vatsatauti, vatsatauti. Vatsatauti tarttuu helposti ja aiheuttaa vatsakipua. Vatsatauti tarttuu helposti ja aiheuttaa vatsakipua. Korvatulehdus, korvatulehdus. Korvatulehdus on yleinen sairaus lapsilla. Korvatulehdus on yleinen sairaus lapsilla. Poskiontelotulehdus, poskiontelotulehdus. Poskiontelotulehdus voi tehdä hengittämisestä hankalaa. Poskiontelotulehdus voi tehdä hengittämisestä hankalaa. Keuhkokuume, keuhkokuume. Hän joutui sairaalaan keuhkokuumeen takia. Hän joutui sairaalaan keuhkokuumeen takia. Angiina, angiina. Angiina tekee nielemisestä kivuliasta. Angiina tekee nielemisestä kivuliasta. Allergia, allergia. Keväällä siitepölyallergia aiheuttaa aivastelua ja tukkoisuutta. Keväällä siitepölyallergia aiheuttaa aivastelua ja tukkoisuutta. Suonikohjut, suonikohjut. Suonikohjut aiheuttavat hänelle viiltävää kipua sääressä.
Suonikohjut aiheuttavat hänelle viiltävää kipua sääressä. Jos jokin sairaus on pysyvä luonteeltaan, se on pitkäaikaissairaus. Pitkäaikaissairaus. Tai krooninen sairaus. Krooninen sairaus. Astma. Astma. Huono sisäilma voi saada astmaoireet puhkeamaan. Huono sisäilma voi saada astmaoireet puhkeamaan. Hän sairastui astmaan lapsena. Hän sairastui astmaan lapsena. Diabetes. Diabetes. Diabetes vaatii verensokerin seurantaa päivittäin. Diabetes vaatii verensokerin seurantaa päivittäin. Puhekielellä diabetesta kutsutaan myös sanalla sokeritauti. Sokeritauti. Sydänsairaus. Sydänsairaus. Sydänsairaus voi rajoittaa liikuntakykyä. Sydänsairaus voi rajoittaa liikuntakykyä. Sydän- ja verisuonisairaudet. Sydän- ja verisuonisairaudet. Sydän- ja verisuonisairaudet ovat yksi suomalaisten yleisimmistä kansansairauksista. Sydän- ja verisuonisairaudet ovat yksi suomalaisten yleisimmistä kansansairauksista. Masennus. Masennus. Masennus voi vaikuttaa sekä uneen että ruokahaluun. Masennus voi vaikuttaa sekä uneen että ruokahaluun. Syöpä. Syöpä. Syöpähoidot voivat kestää useita kuukausia, jopa vuosia. Syöpähoidot voivat kestää useita kuukausia, jopa vuosia. Nivelreuma. Nivelreuma. Nivelreuma aiheuttaa kipua ja jäykkyyttä nivelissä. Nivelreuma aiheuttaa kipua ja jäykkyyttä nivelissä. Verenpainetauti. Verenpainetauti. Verenpainetauti voi olla vaarallinen, jos sitä ei hoideta. Verenpainetauti voi olla vaarallinen, jos sitä ei hoideta. Ja sitten vähän toisenlaisia terveysongelmia, äkilliset sairastumiset ja vammat. Äkilliset sairastumiset ja vammat. Sairauskohtaus. Sairauskohtaus. Sydänkohtaus. Sydänkohtaus. Hän sai sydänkohtauksen ja tarvitsi ambulanssin. Hän sai sydänkohtauksen ja tarvitsi ambulanssin. Aivohalvaus. Aivohalvaus. Aivohalvauksen oireita voivat olla puheen vaikeutuminen ja raajojen heikkous. Aivohalvauksen oireita voivat olla puheen vaikeutuminen ja raajojen heikkous. Allerginen reaktio. Allerginen reaktio. Vakava allerginen reaktio voi vaatia välitöntä sairaalahoitoa. Vakava allerginen reaktio voi vaatia välitöntä sairaalahoitoa. Vammat. Vammat. Murtua. Murtua.
murtuma. Murtuma. Häneltä murtui nilkka. Häneltä murtui nilkka. Hänen nilkka murtui. Hänen nilkka murtui. Hänellä on nilkassa murtuma. Hänellä on nilkassa murtuma. Kipsata. Kipsata. Kipsi. Kipsi. Hänen jalka kipsattiin. Hänen jalka kipsattiin. Hänen jalkaan laitettiin kipsi. Hänen jalkaan laitettiin kipsi. Nyrjähtää. Nyrjähtää. Nyrjähdys. Nyrjähdys. Nilkka nyrjähti pahasti juoksulenkillä. Nilkka nyrjähti pahasti juoksulenkillä. Onneksi nyrjähdys ei ollut vakava. Onneksi nyrjähdys ei ollut vakava. Aivotärähdys. Aivotärähdys. Aivotärähdyksen jälkeen täytyy levätä ja seurata vointia. Aivotärähdyksen jälkeen täytyy levätä ja seurata vointia. Haava. Haava. Hänellä oli syvä haava kädessä ja se täytyi ommella sairaalassa. Hänellä oli syvä haava kädessä ja se täytyi ommella sairaalassa. Tikata. Tikata. Tikki. Tikki. Haava tikattiin ja siihen tuli 5 tikkiä. Haava tikattiin ja siihen tuli 5 tikkiä. Ajan varaaminen. Ajan varaaminen. Jos olet sairas ja sinulla on oireita, sinun täytyy ehkä varata aika lääkärille. Ajan varaaminen. Ajan varaaminen. Varata aika. Varata aika. Ajan varaus. Ajan varaus. Haluaisin varata ajan lääkärille huomiseksi. Haluaisin varata ajan lääkärille huomiseksi. Mulla on ajanvaraus lääkärille huomenna. Mulla on ajanvaraus lääkärille huomenna. Mulla on varattu aika lääkärille huomenna. Mulla on varattu aika lääkärille huomenna. Vapaa-aika. Vapaa-aika. Ja nyt huomaa, että tässä on 2 sanaa. Vapaa ja aika. Tämä ei siis ole yhdyssana vapaa-aika. Haluaisin varata ajan. Onko huomenna vapaita aikoja? Haluaisin varata ajan. Onko huomenna vapaita aikoja? Haluaisin varata ajan. Olisiko huomiselle vapaita aikoja? Haluaisin varata ajan. Oisko huomiselle vapaita aikoja? Milloin on seuraava vapaa-aika? Milloin on seuraava vapaa-aika? Terveysasema. Terveysasema. Työterveys. Työterveys. Lääkäriasema. Lääkäriasema.
Terveysasema on onneksi lähellä. Terveysasema on onneksi lähellä. Kävin työterveydessä tarkistuttamassa veriarvoni. Kävin työterveydessä tarkistuttamassa veriarvoni. Varasin ajan yksityiselle lääkäriasemalle. Varasin ajan yksityiselle lääkäriasemalle. Vastaanotolla. Vastaanotolla. Vastaanotto. Vastaanotto. Menin lääkärin vastaanotolle aamulla. Menin lääkärin vastaanotolle aamulla. Vastaanotolla oli ruuhkaa, joten jouduin odottamaan. Vastaanotolla oli ruuhkaa, joten jouduin odottamaan. Kertoa oireista. Kertoa oireista. Lääkäri pyysi häntä kertomaan oireista. Lääkäri pyysi häntä kertomaan oireista. Hän kertoi oireistaan lääkärille. Hän kertoi oireistaan lääkärille. Tutkia. Tutkia. Lääkäri kuunteli keuhkot stetoskoopilla ja sen jälkeen hän tutki vatsan. Lääkäri kuunteli keuhkot stetoskoopilla ja sen jälkeen hän tutki vatsan. Mitata. Mitata. Lääkäri mittasi myös verenpaineen ja kysyi, olinko mitannut kuumeen aamulla. Lääkäri mittasi myös verenpaineen ja kysyi, olinko mitannut kuumeen aamulla. Lähete. Lähete. Lääkäri kirjoitti lähetteen laboratorioon verikokeisiin. Lääkäri kirjoitti lähetteen laboratorioon verikokeisiin. Hän sai lähetteen verikokeisiin. Hän sai lähetteen verikokeisiin. Hän sai myös lähetteen erikoislääkärille. Hän sai myös lähetteen erikoislääkärille. Ottaa verikoe. Ottaa verikoe. Hoitaja otti verikokeen kyynärtaipeesta. Hoitaja otti verikokeen kyynärtaipeesta. Verikokeen ottaminen kesti vain minuutin. Verikokeen ottaminen kesti vain minuutin. Ultraääni. Ultraääni. Lääkäri määräsi vatsan ultraäänitutkimuksen, jotta kipujen syy selviäisi. Lääkäri määräsi vatsan ultraäänitutkimuksen, jotta kipujen syy selviäisi. Ultrassa näkyi, että kaikki oli kunnossa. Ultrassa näkyi, että kaikki oli kunnossa. Röntgen. Röntgen. Lääkäri tutki röntgenkuvaa rintakehästä ja tarkisti, että keuhkot ovat kunnossa. Lääkäri tutki röntgenkuvaa rintakehästä ja tarkisti, että keuhkot olivat kunnossa. Diagnoosi ja hoitoohjeet. Diagnoosi ja hoitoohjeet. Myöhemmin iltapäivällä hän sai lääkäriltä diagnoosin ja hoitoohjeet. Myöhemmin iltapäivällä hän sai lääkäriltä diagnoosin ja hoitoohjeet.
resepti, resepti, lääkekuuri, lääkekuuri, sivuvaikutus, sivuvaikutus. Lääkäri ehdotti lääkekuuria ja kirjoitti reseptin. Lääkäri ehdotti lääkekuuria ja kirjoitti reseptin. Lääkekuurin avulla oireet hellittävät viikon sisällä. Lääkekuurin avulla oireet hellittävät viikon sisällä. Lääkkeellä ei pitäisi olla mitään sivuvaikutuksia. Lääkkeellä ei pitäisi olla mitään sivuvaikutuksia. Hoito ja toipuminen. Hoito ja toipuminen. Noudattaa ohjeita. Noudattaa ohjeita. Hän noudattaa lääkärin ohjeita ja ottaa lääkkeen kerran päivässä. Hän noudattaa lääkärin ohjeita ja ottaa lääkkeen kerran päivässä. Kontrollikäynti. Kontrollikäynti. Kontrollikäynti on kuukauden päästä. Kontrollikäynti on kuukauden päästä. Toipua. Toipua. Toipuminen. Toipuminen. Toipilas. Toipilas. Hän toipui parissa viikossa. Hän toipui parissa viikossa. Toipuminen oli onneksi nopeaa. Toipuminen oli onneksi nopeaa. Koska hän oli vielä toipilas, hän sai lisää sairauslomaa. Koska hän oli vielä toipilas, hän sai lisää sairauslomaa. Parane pian. Parane pian. Pikaista paranemista. Pikaista paranemista. Tehdään pieni testi. Vain 5 kysymystä. Mieti, mikä sana lauseesta puuttuu. Numero 1. Hänellä on ollut korkea jo 2 päivää. Paina paussia ja mieti oikea vastaus. Hänellä on ollut korkea kuume jo 2 päivää. Hänellä on ollut korkea kuume jo 2 päivää. Numero 2. Eilen vastaanotolla hoitaja verenpaineen. Eilen vastaanotolla hoitaja mittasi verenpaineen. Eilen vastaanotolla hoitaja mittasi verenpaineen. Numero 3. Haluaisin varata ajan lääkärille. Onko huomiselle? Haluaisin varata ajan lääkärille. Onko huomiselle vapaata aikaa? Tai onko huomiselle vapaita aikoja? Haluaisin varata ajan lääkärille. Onko huomiselle vapaata aikaa? Onko huomiselle vapaita aikoja? Numero 4. Lääkäri määräsi minulle lääkekuurin. Onneksi lääkkeellä ei ollut mitään. Lääkäri määräsi minulle lääkekuurin. Onneksi lääkkeellä ei ollut mitään sivuvaikutuksia. Onneksi lääkkeellä ei ollut mitään sivuvaikutuksia. Numero 5.
Aion lääkärin ohjeita. Aion noudattaa lääkärin ohjeita. Aion noudattaa lääkärin ohjeita. Opitko tässä videossa uusia sanoja? Kerro kommenteissa. Seuraavassa Suomen kurssin videossa voit harjoitella näitä sanoja puheen ja luetun ymmärtämisen tehtävässä. Sitä odotellessa voit opiskella muita terveysaiheisia videoita. Linkitän ne tähän. Kiitos, että katsoit ja nähdään pian.